muistaakseni Osmo Rauhala on todennut tosi hienosti siitä, että kuinka taide on eräs ihmisen tuntosarvista. Ja tuntosarvella ehkä hän tarkoittaa jotakin, että miten maailmaa tunnustellaan ja koetellaan ehkä myös sillä tavalla, ettei tiedetä vielä mikä se maailma on. Ja mä koen, että herkkyys tai kyky olla herkkä tarkoittaa sitä, että pystyy jotenkin olemaan tietoinen tuntosarvestaan. Mä uskon, että kaikki ihmiset on herkkiä. Mä uskon, että kaikki on herkkiä. Kaikilla on semmoinen tietynlainen niin kuin antenni tuossa pään päällä, jonka avulla sitten tätä maailmaa tulkitsee ja niin poispäin. Ja mä sitten taas koen, että joilla ihmisillä on niin kuin kaksi. Eli sitten tavallaan tulee kahta taajuutta, kahta energiaa. Tämä erityisherkkyys, mistä puhutaan, niin se on myös just semmoinen, että sä osaat tulkita aika kaukaa. Tai ainakin usein tunnen olevani oikeassa, että miltä jostakin ihmisestä tuntuu. Ja jos sä kävelet johonkin paikkaan, missä on monta ihmistä, niin kaikilla on pieni tatti otsassa ja niitä selvästi ketuttaa elämä tai mikä tahansa, niin siinä joutuu aika suuren tämmöisen niin kuin lyijyviitan vetää päälle, että se ei sitten tule läpi. Ehkä empatia on sellainen sana, joka kuvaa herkkyyttä tosi paljon. Pystyy samaistumaan toisiin, mutta empatia voi suuntautua myös itseään kohtaan mun mielestä, jolloin se ei ole sama asia kuin itsekkyys, vaan jotakin muuta. Jos mulla on niinku rintakehä auki, niin mä pystyn siitä piirtämään niinku ihan suoran niinku sillan toisen ihmisen niinku huonoon fiilikseen. Mutta sitten taas välillä pystyy olemaan ihan puhtaasti sillä, että jotenkin itselleen pystyy sanomaan, että okei, täällä ota nyt sitä tunnetta itsellesi, vaan niinku on mieluummin tukena. Två personer möts och de vibrerar på. De har varsitt humör. Den ena har så här ganska lila humör och den andra har så här blått humör. Och så får när de talar så får den där lila personen mina lila områden att sådär. Då talar den till mina lila områden. Och då beroende på vad jag känner om mina lila områden, om de mår bra för tillfället eller inte. Eller om jag vet inte vad det kan, men liksom olika människor får olika delar i mig aktiverade. Silmät on mun mielestä kyllä se, että miten sä ihmisistä niin näet, että mikä se tulen laatu siellä sisällä on. Että onko se niin kuin hyvä vai huono vai himmeä vai vahva vai rakastava vai mikäliä. Mutta eka silmät ja kyllä myös ihmisen hymyssäkin jotain semmoista, mikä pystyy niin kuin sulattaa sydämen ja tekee yhdestä hetkestä hyvin erilaisia. Mulle herkkyys tarkoittaa aika niin kuin voimakasta niin kuin kokemusmaailmaa aistien osalta. Sanotaan näin, että
mä en usko, että ne on mitenkään niin kuin normaaliin niin kuin paremmat tai siten niin kuin erilaiset. Vaan mulla vaan tuntuu, että niihin niin kuin tavallaan tulvii aikamoinen niin kuin määrä semmoisia niin kuin trikkaavia tekijöitä ja tavallaan niin kuin informaatiolähteitä. Eli äänet, hajut, maut tai sitten niin kuin etenkin niin kuin häiriöt, hälinät. Niin, no erityisherkkyys on tällä hetkellä jotenkin aika trendikäs asia ja musta tuntuu, että ihmiset jopa ehkä liikaa tarttuu siihen. Sitten tulee ihmisille tekosyy, ettei ne jotenkin ehkä tekosyy siihen, että voi olla välillä itsekäämpikin. Vaikka eihän erityisherkkyydessä mitään pahaa ja moni ihminen on varmasti erityisherkkä. Mä koen, että tämä meidän kulttuuri on rakentunut sillä tavalla, että me kasvetaan silleen, että me ollaan tosi kiinni. Ja meille tulee tietynlaisia muureja eteemme ja jonkunlaisia esteitä. Ja ehkä, niin, erityisesti ehkä miehelle se on sit vaikea kohta, koska ehkä miehet vaaditaan vielä enemmän sitä, että on kiinni jollain tapaa. Det är ju någon slags skillnad där i attityden till känslighet hos män och kvinnor, så där i allmänhet i vårt samhälle på något vis, att det ändå är kvinnorna som talar mer om sina känslor. Jag menar, det är en kliché, det är en stereotyp, men det finns ändå någonting kanske i det. Kvinnorna har kanske ofta den mer psykiska rollen och männen i en vanlig så traditionell historia så har kanske mera den fysiska och konkreta storyn. Prinsen har ju på något vis någon slags kontroll över sitt liv. För det är upp till honom hur han hanterar olika saker, men prinsessan så är lite mera på, hon får förlita sig mera på hoppet. Eller som sådär i det vanliga storyupplägget. Och det är ju klart att mannen också kan vara den där som behöver räddas ibland, och att kvinnan kan rädda och så vidare. Men egentligen så borde det ju vara så att någon kommer på en vit häst och räddar sig själv. Ja, nu kan jag gråta nu. Nu har jag en gråtkänsla lite nu som då. Ibland så har man bara den där känslan. Ibland så går man till det liksom, jag har oftare så att det känns, jag har den där gråtkänslan. Fast inte gråta, men jag har den där känslan. Och det kan räcka för mig för att förstå. Herkkä mies. Mä luulen, että aika usein monelle siitä voi tulla joku vaikka myös semmoinen inhotusreaktio. Ei mies saa olla herkkä. Ja se tulee ehkä, se voi tulla samaan aikaan muilta miehiltä, tai sitten se voi tulla myös naisilta yhtä hyvin. Ehkä se on semmoinen niinku asenne, joka meihin on iskostunut. Ja ehkä se, että me vaan toistetaan sitä, me jotenkin kyseenalaistetaan välttämättä aina sitä, että miksi niin on. Jag upplever att det är lättare att tala om känslighet med kvinnor faktiskt. Eller sådär allmänhet tycker jag det är lättare att tala med kvinnor, jag har alltid gjort det. Men det kan bli lite svårt ibland att tala om det med män.
No, jag kan bli lite irriterad på den här machokulturen. Män som är på något vis så envisa att de vill inte ge efter för att sen på riktigt förklara hur det är eller hur det känns. Att de vill vara en manlig man som gör nu sitt. Niin, ehkä mä koen sen nimenomaan sillä tavalla, että kulttuuri tai jotenkin sellainen, että minkälaiseksi tämä meidän maailma on muodostunut, niin vaatii mieheltä tosi paljon sitä, että pystyy jättämään vaikka tunteet sivuun. Tai siinä ei ehkä sit pystytä näkemään sitä, että kuinka siinä, että pystyy tuntemaan asioita, niin siinä voi olla myös paljon etuja. Ja sillä tavalla maailmasta voidaan tietää paljon enemmän. Musta on kiinnostavaa se, että kuinka vaikka meidän kulttuuri on tosi uskonnollinen tai taustalla on kristinusko, jonka päähenkilönä on monessa mielessä Jeesus. Ja mä en ole itse uskonnollinen millään tavalla, mutta musta Jeesus on kuitenkin tosi kiinnostava hahmo, jolta voi oppia tosi paljon. Jeesus on jollain tavalla esimerkki hyvin empaattisesta ihmisestä. Ja se on musta ristiriitaista, millä tavalla Jeesus on kuitenkin herkkä mies, ja silti herkkä mies on jollain tavalla aika iso tabu meidän yhteiskunnassa. Det var jätteviktigt för mig att hitta i 9:an i högstadiet, hitta det här Nirvana och Kurt Cobain. För det finns någonting väldigt känsligt i hans musik och i hans röst och i hans texter som på något vis talar till mig väldigt starkt. Att ödmjukheten i Kurt Cobain som på något vis kändes väldigt sympatiskt. Att han gör det här för sin egen skull och han visar sina känslor och är sig själv. Herkkyys ja miehisyys ja näin niin on ollut ehkä helpompi niin kuin käsitellä tai vähemmän sinänsä tapetilla, koska mä työskentelen jotenkin sellaisella alalla, missä tavallaan, niin kun, jos puhutaan nyt teatterialasta ja näyttelijän työalasta, missä tavallaan sitä herkkyyttä ja kykyä olla tosi empaattinen ja toimia tunnetiloissa, flow-tiloissa ja aistimusten varassa, niin sitä on joka puolella. Musta tuntuu, että herkkyys on rakentunut niin kuin siihen omaan minään niin kuin varmaan ihan niin kuin sieltä lapsuudesta saakka. Niin vaikea jotenkin nähdä sellaista, että sitä ei olisi, koska se on niin suuri ja automaattinen osa niin kuin sit persoonaa ja sitä hermostoa ja sitä rakennetta, mikä tekee musta minut. Jos ei ajattele ihmistä naisena tai miehenä, vaan ihmisenä alusta alkaen, lapsuudesta alkaen. Tai ajattelee, että sukupuoli ei ole kiinni siinä, että minkälaisia tunteita tai ajatuksia saa ajatella tai kokea. Niin ehkä siinä on se mahdollisuus siihen, että ei se herkkyys ole niin mahdoton asia miehelle.